Mari Tynkkynen Terapiaperhosesta ja me tulen kertomaan neurologisesta kuntoutuksesta. Me ajattelen, että neurologinen kuntoutus on sen neurologisen kuntoutumisen lisäksi sopeutumista siihen, mitä on tapahtunut tai on tapahtumassa, sekä uudelleen orientoitumista elämään. Neurologiseen kuntoutukseen hakeutuu ihmiset, joilla on tapahtunut aivohalvaus, aivokontuusio, selkäydinvamma tai on etenevä neurologinen sairaus. Ja toimintaterapiassa kuntoutetaan motoriikkaa, etenkin yläraajojen motoriikkaa, eli siis käsien motoriikkaa, sekä sitten neuropsykologisia oireita. Näistä neuropsykologisista oireista tuttuja on kaikille varmasti muistinhaasteet. Ja sen lisäksi monesti haasteena on näövarainen hahmottaminen. Ja näövaraisesta hahmottamista esimerkkinä voi kertoa, että on esimerkiksi kasaamassa kahvinkeitintä. Ja sitten sitä kahvinkeitintä kasatessa ei enää oikein muistakaan, miten päin ne osat siihen kuuluu laittaa, jotta se kahvinkeitin voisi toimia. Ja toisena esimerkkinä, niin paita voi olla sylissä, mutta ei tiedä, miten päin se paita pitäisi pyöräyttää, että se menisi oikein päin päälle. Sitten hyvin yleisiä on toiminnanohjauksen ongelmat. Eli joko niin, että käy tekemään yhtä asiaa ja sitten se toiminta lähteekin jakautumaan, että mennään tekemään toista asiaa ja kolmatta asiaa. Tai sitten voi olla, että se toiminta jää kesken ja vähän niin kuin jää jumittamaan siihen hetkeen. Tai sitten voi olla, että se itse toiminnan aloittaminen on vaikeaa. Nämä toiminnanohjauksen haasteet on tuttuja myös neuropsykiatrisessa kuntoutuksessa. Ja siellä etenkin nämä toiminnan aloittamisen haasteet näkyy selkeästi siinä, että ihmisellä on kyllä kaikki tieto ja taito, että miten se homma tehtäisiin alusta loppuun asti. Mutta se toiminnan aloittaminen voi olla hyvinkin haastavaa. Tai sitten toiminta aloitetaan ja se eteenpäin vieminen on haasteita. Mutta näistä kaikista mielellään kerromme lisää. Että jos haluat kuulla, niin laita meille vaan viestiä. Moikka!